kokoomuksen varapuheenjohtaja Anna-Kaisa Ikonen. Tätä hallituskautta on hallinnut ensin koronapandemia ja sen jälkeen Venäjän hyökkäys Ukrainaan. Tämä iso sote-uudistus on vähän jäänyt tämän kaiken varjoon. Jos kokoomus on nyt ensi vaalikaudella hallituksessa ja päättämästä asioista, niin miten tähän sote-uudistukseen pitäisi mielestäsi suhtautua? No kyllä varmasti me tulemme tarvitsemaan jonkinlaisen korjauslistan. Tällä hetkellä tietysti kokoomus on alueilla. Kokoomushan oli suurin puolue näissä aluevaaleissa ja pääsemme rakentamaan siellä alueella ja korjaamaan jo alueilla ehkä joitakin valuvikoja, mitä tähän uudistukseen jäi. Ja esimerkiksi palvelustrategiassa asettamaan niitä tavoitteita, mihin suuntaan haluamme itse niiden alueiden kehittyvän. Mutta kyllä näin, että aika selvää on, että me tulemme tarvitsemaan seuraavassa hallituksessa ja hallitusohjelmaan myöskin jonkinlaisen korjauslistan tämän sote-uudistuksen korjaamiseksi. Ihan vaikka mietitään rahoitusta ja jos katsotaan näitä ihmisten vaikuttamismahdollisuuksia omiin palveluihinsa ja muuta, niin siellä on monia kohtia, ja joita tulemme varmasti tässä käymään vielä tarkemmin läpi, että tällä hetkellä näyttää siltä, että korjauksia tullaan tekemään. Kuulostaa siltä, että lista on pitkä, mutta minkä nostaisit sieltä keskeisimmäksi korjaukseksi? No itse asiassa yksi sellainen asia, jota mä toivon, että hallitus saisi jo ennen seuraavaa hallitusta tehtyä korjauksia, on tämä yliopistosairaaloiden rahoitus. Se on yksi sellainen kriittinen asia. Nythän heillä oli sellainen, oli tehty sillä, että oli otettu vain muilta alueilta pois ja siirrelty, ja ehkä malli oli vähän negatiivinen, mutta itsessään ratkaisu ei voi olla se, että meillä ei ole yliopistosairaaloiden tällaista tutkimuksen, koulutuksen rahoitusta. Se on se, millä kehitetään näitä kaikkein vaativimpia hoitoja ja ylipäätään hoitojen vaikuttavuutta, että on kriittinen asia, että meillä satsataan myöskin siihen puoleen. Siihen on ihan ensimmäisenä löydettävä rahoitus, ja sitten näitä muita asioita tehdään seuraavassa askeleessa. Mistä ne rahat otetaan sitten? No meidän pitää ihan koko sitä kokonaisuutta arvioida tässä näin, että miten tätä koko rahoitusta, meillähän on monta ulottuvuutta, että miten se koko rahoitus rakentuu, miten sitä rahaa painotetaan ja muuta, että siinä on tämä koko rahoitusjärjestelmä on erittäin monimutkainen, siihen ei voi vastata yhdellä lauseella. Ja sitten tähän kytkeytyy myöskin vielä meidän kunnat ei ole mikään jakojäänne tässä uudistuksessa, vaan meidän pitäisi myöskin varmistaa, että meidän kasvavilla kaupungeilla on mahdollisuus jatkossakin investoida ja huolehtia jäljelle jäävistä tehtävistään. Niin mä en ole ollenkaan vakuuttunut tästä kuntien talouden tilanteesta myöskään jatkossa. Ainakin kun itsekin katson näitä, tehdään jo seuraavien vuosien talousarvioita, niin kyllä tämä hyvin haastavalta näyttää myöskin kuntakentälle tämä jatkon tilanne soten jälkeen. Niin, kokoomushan on pitänyt esillä tätä, että kaupunkien on jatkossa hyvin vaikea investoida ja tehdä elinkeinopolitiikkaa. Onko se mahdollista korjata? No on pakko olla. Kyllähän meillä, siis jos ajatellaan, että kaupungitkin toimii niin kuin tämmöisenä vetureina ihan koko Suomen taloudelle, niissä syntyy hyvin paljon, niin kuin niissä on paljon työpaikkoja, niissä syntyy paljon PKT:stä ja innovaatioista. Jos kaupungit ei pysty luomaan edellytyksiä tällaiselle toiminnalle, niin me ollaan koko yhteiskuntana aika heikosti. Että tämä ei ole mikään mun mielestä kaupunkien ja maaseudun vastakkainasettelukysymys, vaan se, että meillä nämä kansantalouden dynamot toimii, ne säteilee positiivista ympärilleen ja siitä tulee niin kuin kaikille hyötyä. Että kyllä mun mielestä pitää huoli siitä, että kaupungit pystyy uudistumaan, kehittymään, luomaan edellytyksiä. Ja ihan yhtä lailla tietysti kaukokuntakentänkin edellytykset on kriittisiä. Minkälaisia mahdollisuuksia tähän sitten käytännössä on, jos miettii, että kaupungilla ei ole enää vastaavia mahdollisuuksia itse päättää rahoituksestaan ja rahoittaa näitä investointeja? Niin kyllähän tässä siis meillä suurtenkin kaupunkien valtionosuusriippuvuus kasvaa tämän sote-uudistuksen myötä. Toki yksi hyvä puoli tässä uudistuksessa on se, että nämä kaikkein vaikeimmin ennakoitavat menot, sote-menot lähtee pois, eli se talous on paremmin ennakoitavissa. Mutta se, että ainakin katsoin ihan omankin kaupungin Tampereen tulevien vuosien ennusteita, niin ne on aika haastavia, että kyllä tässä niin kuin sekä rahoituksen puolella pitää miettiä niitä edellytyksiä, mutta sitten kyllä mä lähtisin rohkeasti miettimään myöskin sitä, että me ollaan eletty yhtenäiskuntamallissa Suomessa koko tämän ajan sivu. Tarviiko kaikkien kuntien tehtävien olla samanlaisia? Voitaisiko me sallia kuntien eriytyminen, että meillä olisi vähän erityyppisiä rooleja erilaisilla kunnilla ja kaupungeilla? Ja myöskin nyt rohkeasti, kun tämä meidän kaikkein normiohjatuin osuus, sote-palvelut lähtee, niin lähdettäisiin purkamaan normeja, vaikka vapaakuntakokeilu, citydealia ja muuta tällaista, niin kuin tavallaan enemmän vapauksia kaupungeille hakee ne parhaat ratkaisut ajankohtaisiin kysymyksiin. Sillä voitaisiin luoda edellytyksiä. Ja nyt vaikka kun työ- ja elinkeinopalvelut siirtyy valtiolta kuntien vastuulle pysyvästi, niin se olisi yksi hyvä kenttä hakea niitä vaikuttavimpia keinoja.
Ehkä tähän lopuksi voisi ottaa vielä muutama esimerkki siitä, että jos ajatellaan, että meillä olisi jatkossa erilaisia kuntia, niin minkälaisissa asioissa ne voisivat esimerkiksi erota? No mä mietin vaikka näitä ihan valtion aluehallintoa arvioidaan tällä hetkellä. Ja siinä valtio miettii lähinnä, että miten niitä sijoitellaan heidän hallinnon sisällä. Miksei voisi miettiä, että vaikka isommat kaupungit tai keskuskaupungit ottaisivat vaikka joitakin valtion aluehallinnon tehtäviä hoitaakseen. Tämä on minusta ihan rohkaiseva esimerkki, mitä me ollaan saatu näitä työllisyyskokeiluihin, kuntakokeiluista, että ollaan niin kuin saatu annettua näitä vastuita kunnille. Mutta ei tämä ihan näin voi toteutua, mitä nykyinen hallitus on tehnyt, että annetaan lisää normeja ja niin kuin kiristetään sitä rahoitusta. Ja eihän siinä kunnilla olisi innovaatioita ja kykyä hakea ihan uudenlaisia tekemisen tapoja, uudella tavalla vaikuttavia. Niin jos lätkästään vaan se koko vanha, niin kuin tavallaan tuodaan se vanha organisaatio sinne, lisätään vähän normeja, heikennetään rahoitusta, niin siinä ei ole tilaa tehdä. Hyvä esimerkki vaikka siitä, että kun nyt tämä pohjoismainen työhaun malli tekee sen, että opiskelija valmistuu keväällä. Hänet haastatellaan kesän aikana vielä 7-8 kertaa, vaikka hän olisi syksyllä menossa jonnekin vaikka jatkamaan opintoja tai muuta, että pitäisi miettiä, että miten me käytetään ne resurssit tehokkaasti ja kohdentaa ne oikealla tavalla. Ja tässä riittää mietittävää ensi vaalikaudelle vielä paljonkin. Kiitoksia Anna-Kaisa Ikonen. Kiitoksia paljon ja oikein mukavaa päivää.